Hyvää iltaa uutisista. Enää harva eurooppalainen uskoo Ukrainan voittoon Venäjän 2 vuotta sitten aloittamassa hyökkäyssodassa. Tämä käy ilmi kyselytutkimuksessa, joka tehtiin 12 EU-maassa. Venäjän hyökkäys jatkuu parhaillaan Itä-Ukrainassa. Ukrainan joukot valmistautuvat Venäjän hyökkäykseen Robotinessa Etelä-Ukrainassa. Venäjä on iskenyt Robotineen viime päivinä. Venäjän uskotaan pyrkivän uuteen suurhyökkäykseen. Samaan aikaan eurooppalaisten usko Ukrainan mahdollisuuksiin on kuihtunut. Keskimäärin enää vain joka 10. eurooppalainen uskoo, että Ukraina voittaa sodan. Joka 5. arvioi Venäjän voittavan. Suurin osa vastanneista pitää neuvotteluratkaisua todennäköisimpänä lopputuloksena. Epävarmojen osuus on lähes yhtä suuri. Kyselyyn vastasi 17 000 ihmistä 12 EU-maassa. Myönteisimmin Ukrainan mahdollisuuksista ajattelevat puolalaiset ja ruotsalaiset. Näissäkin maissa vain 1/5 uskoo Ukrainan voittoon. Vastaavasti kielteisimmin Ukrainan mahdollisuuksiin suhtautuvat unkarilaiset ja kreikkalaiset. Molemmissa maissa enää muutama prosentti arvioi, että Ukraina voi voittaa. Suomi ei ollut mukana kyselytutkimuksessa. Vuosi sitten vielä yli 1/2 eurooppalaisista uskoi kyselytutkimuksessa Ukrainan voittoon. Sen jälkeen Ukraina on epäonnistunut vastahyökkäyksessään ja viime aikoina se on joutunut perääntymään. Ukrainan armeija kärsii vakavasta ase- ja miehistöpulasta. Robotinessa tilanne on sotilaiden mukaan erittäin jännittynyt. Viikonloppuna Venäjä valtasi Itä-Ukrainassa Avdijivkan kaupungin. Venäjän puolustusministeriön tänään julkaisemalla videolla sotilaat laittoivat väitetysti Venäjän lippuja hallintorakennuksen raunioon.